Dodia. Meitä varoin. Ei vitsi, Oisitte sitten tarvinnut autosta jotain? Ei, varmaankaan. Onko se tajuissa? Kuka on kysynyt siltä? No eiks nää hoida sitä? En mä oo hyvä. Ei se ainakaan puhu. Tuo vaan vedä tänne päin. Joo. Ei, kahdesta. Tuot jaloista. Jaloista sieltä ja... No, pitäkää joku niistä päälle. Ja katsokaa. Päästäkää missä. Joo, siihen niin. Ja sit tutkikaa potilasta, onko se tajuissaan vai tajuton ja avatkaa hengitysteitä. Eli nyt jatkuisi silleen, että voitaisiin tutkia tarkemmin, mutta ekana on se, että tosiaan märät pois ja kuivaa päälle. Miten se tapahtuu? Hiljasta. Miten tapahtuu märät pois ja kuivaa päälle? Mitä se tarkoittaa käytännössä? Lämpimäksi. Mitä? Lämpimäksi. Niin, no, siis käytännössä. Mitä te teette seuraavaksi? Nyt ei tarvitse tehdä sitä, mutta... Joo. Sitten jotain vilttejä. Joo. Sakset on kova sana. Niin. Ja oikeassa tilanteessa tuo märkäpuku ei maksa mitään, että se saksitaan auki tai muuta. Niin. Kaveri paljaksi. Voi olla just puhe, että viltti löytyy kuivaksi. Ja noin. Tuulelta suojaa, eli oikeasti ottaa tuon lanssin sisään, mutta me halutaan nyt sitä sotkea tässä kohtaa. Lämpimiä nesteitä ja sitten mitä me aletaan tutkia, niin hapetusta, verenpainetta, sykettä. Ja sitten esitietojen kaivaminen on tärkeä meille, että miten on veteen joutunut, onko silmin näkyjöitä, onko vaan löydetty sieltä. Joo. Ja totta kai koskaan ei voi sulkea sitä rankavammaakaan pois. Onko pudonnut tuossa hyppytelineet lähellä vai mikä. Mutta toki nyt jos on märkä puku päällä uiskentelemassa, niin ehkä se on joku ultrauimari täällä sitten, mikä on mennyt oman rajansa yli.